Tervetuloa Asiantuntijamedian studioon. Tänään jatketaan kaksiosaisen keskustelusarjan toisessa jaksossa siitä, miten Inderes on tätä rakentamansa yleisöä hyödyntänyt. Meillä on studiossa Samuel Latvanen, joten pudoudutaan heti pihviin. Mitkä on ne elementit, millä Inderes on sitä yleisöä päässyt hyödyntämään? Lähdetään ihan siitä liikkeelle, että koko Inderesin business on lähtenyt siitä, että ne on tehnyt näitä analyysejä näistä pörssiyhtiöistä ja varsinkin pienemmistä pörssiyhtiöistä. Niin nämä analyysit on paljon arvokkaampia, koska heillä on tarjota se oma yleisö niille analyysille. Eli niillä on silmäpareja ja katselukertoja niille analyysille, mitä ne tekee. Et heidän perustuotteellensa, mitä he on tarjonnut näille asiakkaille, niin ne pystyy paljon enemmän arvoa tarjoamaan sille perustuotteelle, kuin jos heillä ei olisi yleisöä lainkaan. Tämä on ihan ensimmäinen kohta. Kyllä. Varmasti on myös muita hyötyjä, osaatko näitä mainita? Joo. No ihan toinen muu hyöty on se, että heillä on erittäin sitoutunut toi yleisö. Nämä ihmiset voidaan puhua niin kuin verkostosta, foorumista. Heistä on tullut monesta tietynlaisia brändilähettiläitä. Eli kun sulla on tarpeeksi sitoutunut yleisö, niin nämä ihmiset alkaa toimia tämmöisenä brändievankelisteina ja sitten tuuttaa tätä sanomaa niin kuin joka kanavassa ulos ja markkinoi sitä Inderesin brändiä ja verkostoa muille kiinnostuneille ihmisille, ja tämmöinenhän on tosi hyödyllistä sille yritykselle. Kyllä. Tuolla tavallaan, jos mietitään Inderesiä, niin tänä päivänä heidän käyttäjähankintaan käyttämä markkinointi, niin siihen ei tarvitse paljon käyttää niin kuin resursseja ja varoja, koska se verkosto itsessään markkinoi itseään eteenpäin ja houkuttelee. Plus tämä sisältö, mitä he tuottaa. Kyllä. Ja sitten mä sanoisin, että tämä kolmas ja ehkä merkittävin niin kuin hyöty on myös se, tai siinä on kaksi hyötyä. Toinen on se, että se verkosto sitoutunut yleisö siellä alustalla niin tarjoaa tosi paljon muita bisnesmahdollisuuksia tulevaisuudessa, mitä voi hyödyntää. Ja sitten se konkreettinen juttu tähän päivään se, että tästä niin kuin sitoutuneesta yleisöstä he saa paljon kerättyä sitä dataa siihen tuotekehitykseen. Käymällä dialogia tämän yleisön kanssa he saa koko aika imettyä sitä informaatiota siitä, että miten heidän pitäisi kehittää omia tuotteita ja palveluitaan. Ja tämä on semmoinen malli, mitä muutkin yhtiöt voi kopioida omaan bisnekseensä, jos onnistuu yleisön rakentamaan. Että sieltä saa koko aika tietoa sieltä asiakaskentästä siitä, että miten tuotteita ja palveluita pitäisi kehittää ja mitä tuotteita ja palveluita tulevaisuudessa pitäisi tuottaa. Tuossahan puhutaan semmoisesta ekosysteemistä, eli tavallaan ne käyttäjät on otettu vähän niin kuin mukaan tähän yrityksen toimintaan. Että he tuo sinne lisää niitä käyttäjiä, he luo sisältöä täällä foorumilla keskustelemalla ja toisaalta he myös kontribuoi vahvasti siihen tuotekehitykseen ja siihen, että mihin suuntaan tämä menee. Rautanenhan mainitsi siitä, että tämä yleisöhän on älyttömän hyvä paikka kysyä oikeastaan mitä vaan. Ei pelkästään alustaan liittyvää, vaan myös siihen ihan firman kehittämiseen liittyviä juttuja. Mikä se Inderesin suunta on, niin se olisi tämä tavallaan suunta, mitä se yleisö haluaa. Ja sehän on ihan luonnollista. Juuri näin. Ja siinä kun päästään vuorovaikutukseen sen yleisön kanssa, niin se on tosi hyödyllistä sillä yrityksellä. Ja tämä on aika uutta vielä, varsinkin suomalaisessa yrityskentässä. Kyllä. No mitä jos mietitään tätä listautumista tarkemmin, niin mitä sä näet, että millaisia hyötyjä tällä valmiilla yleisöllä oli tässä listautumisen yhteydessä? No ihan esimerkiksi se, että Antti ylimerkittiin railakkaasti. Inderes on erittäin tunnettu ja haluttu firma. Heillä on sijoittajien keskuudessa erinomainen maine. Antti merkittiin ylimerkitys. Eli ihmiset halusivat väkisin ostaa kovalla innolla näitä Inderesin osakkeita. Kyllä, haluttiin tavallaan mukaan osaa sitä tarinaa. Kyllä, just näin. Tässä on käsitelty nyt Inderesiä 2 jaksossa ja voidaan todeta yhteen ääneen, että Inderes on tässä oman median, oman yleisön rakentamisessa ja hyödyntämisessä ollut edelläkävijä sieltä ihan alkutaipaleelta asti. Joten mä suosittelen jokaiselle nämä jaksot katsoneelle ihmiselle, että mikäli tämä aihe on semmoinen, mistä haluaa nähdä, mitä edelläkävijät tekee, niin Inderesiä kannattaa kyllä seurata tarkkaan ja niitä liikkeitä. Ja vähän ehkä sinne verhojen taakse, ei sitä pintapuolista, vaan sinne taakse, että mitä siellä tapahtuu ja millaisia valintoja siellä ehkä tekee ja miten ne näyttää. Joo. Ja se, mitä voisin sanoa tähän vielä, niin sen, että kannattaa seurata meitä, jos haluaa pysyä häkällä siitä, että mitä nämä edelläkävijät suomalaiset firmat tekee tässä skenessä ja miten he rakentaa omaa mediaa ja sitä yleisöä ja hyödyntää sitä bisneksessä. Että me tuodaan esille näitä onnistuneita tapoja ja menetelmiä ja näitä yrityksiä. Että näistä voi saada tosi konkreettisia asioita siihen oman liiketoiminnan kehittämiseen.
Kiitokset kaikille ja palataan taas ensi jaksossa. Katsotaan mitä sieltä tulee. Sieltä saattaa olla yksi ihan mielenkiintoinen firma. Näillä mennään ja rahat juodaan. Kauppa se on mikä kannattaa.